Palad podcast. Sami Sykkö, sä oot nyt tullut rohkeasti tänne Paladin tilaisuuteen. Kuinka me sua nyt tituleerataan? No te voitte esitellä minut vaikka työelämäprofessori Sami Sykkönä. Se sopii oikein hyvin. Ja voitte jättää sen sukunimen sit pois, jos se on liian virallista. Tiedätkö mikä on työelämäprofessorin ja akateemisen professorin ero? Työelämä. Niin kyllä, hyvä vastaus. Hyvä vastaus, koska toki akateemisessa maailmassakin on työelämä, mutta et siellä on niinku sit nämä akateemiset saavutukset ja tehdään tutkimusta ja edetään akateemisella uralla. Sen sijaan työelämäprofessorit otetaan sit yritysmaailmasta tai yliopiston ulkopuolelta ja sitten kutsutaan tähän tehtävään. Ja sillä tavalla mä oon päätynyt LUT-yliopistoon Lappeenrantaan. Joo. Eli sulla on kokemusta siitä, mistä sä puhut. Nimenomaan, mutta Aivan. sitten se, mistä mä puhun, niin sehän riippuu aina siitä, mistä halutaan puhua. Ja tänään, mistä me halutaan tänään puhua? Muotoilusta, kalustesuunnittelusta, sisustussuunnittelusta, arvopohjaisesta sellaisesta. Tämä on todella haaste, koska kun he ottivat yhteyttä ja kysyvät, että tuunko puhumaan arvopohjaisesta muotoilusta, niin piti ihan miettiä, että mitä se tarkoittaa ja meninkin sitten Googleen etsimään, että mitä se tarkoittaa ja sieltä ei löytynyt mitään. Että ainoastaan niin kuin arvopohjaisella muotoilulla viitattiin aina siihen, että kuinka tuoda arvoa niin kuin yritykselle, että kuinka se rahamäärä niin kuin kasvaa. Ja sitten mä päättelin, että nyt kuopiolaiset ystävämme eivät ehkä tarkoita sitä, koska heillä on myös tämä empaattinen muotoilu, mutta se varmaan selviää nyt tänä aamun aikana, että mitä sitten tarkoitetaan. Joo. Miksi me halutaan puhua tänä aamuna arvopohjaisuudesta? Miksi se on teille tärkeää? Joo. No, tämä liittyy just siihen, että minkälainen jälki me halutaan jättää maailmaan. Ja mietittiin sitä pitkäänkin, että kun puhutaan paljon tämmöisistä arvoista, kun ekologisuus ja kestävä kehitys ja tämmöisistä, mutta että ne on aina semmoisia yksittäisiä sirpaleita sieltä sun täältä. Ja me haluttiin niin kuin miettiä sitä, tai ollaan mietitty tämä koko meidän suunnittelufilosofia sillä tavalla, että se on semmoinen kokonaisuus, että me halutaan niin kuin vaikuttaa tähän maailmaan positiivisesti. Ja sitä kautta meillä syntyi sitten tämmöinen empaattinen jalanjälki-termi, joka kuvastaa oikeastaan kaikkea sitä ajattelua, mikä meidän työn taustalla on. Eli se tällainen, se kokoaa kaiken sen, miten me ajatellaan tästä maailmasta ja miten me voidaan tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Siihen tämä perustuu, tämä koko. No mähän on täällä keskustelemassa, mä en ole haastattelemassa, Niin. mutta kyllä kun mä seison tässä teidän välissä, niin jotenkin tulee tämmöinen olo, että mä oon tässä vähän niin kuin residenttipaneelissa ja mulla on 2 ehdokasta tässä ja he avautuvat nyt näistä tärkeistä asioista, niin tuli vaan mieleen se, että musta nämä on niin kuin tosi hienot teemat, sekä empaattinen jalanjälki että arvopohjainen suunnittelu. Ja niin kuin herättää paljon ajatuksia. Ja nyt sanoit, että se niin kuin teidän koko suunnittelu perustuu ja pohjautuu näihin 2, tai ne on ainakin vaikuttamassa niihin. Niin mehän ollaan siis Biorexin elokuvateatterissa täällä Triplassa, kauppakeskus Triplassa, ja te olette suunnitelleet tämän elokuvateatterin. Ja itse asiassa tosi monta muutakin Biorexia ympäri Suomen. Niin miten niissä näkyy teidän empaattinen jalanjälki ja sitten se arvopohjainen suunnittelu? No, mehän suunnitellaan kaikki ajan. Me empatisoidaan itsemme käyttäjiksi. Leffoissa käynti on vapaa-aikaa, että ihmiset jaksaa arkea ja pärjää niin kuin kaiken sen kautta ajatella, että löydetään semmoisia paikkoja, pystytään tekemään semmoisia paikkoja, missä ihmiset viihtyy, että niiden elämä on parempi. Palalta parempia kohtaamispaikkoja. Elokuvateatterit on ihan huikein tärkeitä kohtaamispaikkoja, missä ihmiset voi tulla, tavata toisiaan, nauraa, nauttia sitä arjen kanssa elämistä. Niin se on kaikesta se. Me ajatellaan, ja mehän niin kuin ajatellaan empaattisesti silleen, että me ajatellaan ne kävijät, asiakkaat, sitten me ajatellaan henkilökunta, että henkilökunta viihtyy, että siivoojat voi täällä helposti operoida. Niin kuin asetutaan aina eri rooleihin. Vähän silleen niin kuin teatterissa ihmiset asettuu tai elokuvissa ne asettuu eri rooleihin. Ja sen empatian kautta pitää ajatella sitä kaikkea.
Ja kyllä niin kuin missä tahansa tilassa, niin varsinkin täällä elokuvateatterissa, kun täällä käy kaikki, periaatteessa kaiken ikäiset ja kaikista sosiaaliryhmistä olevat ihmiset, niin me halutaan ainakin tehdä elokuvateatterista myös vähän niin kuin sitä arjen yläpuolelle, semmoisen perusharmouden yläpuolelle nousevaa kokemusta, tilakokemusta jo siitä, että kun sä tuut leffateatteriin ja se tila vielä luo semmoiset puitteet, että sä voit kokea, että nyt kannatti tulla leffaan eikä jää sinne kotisohvalle kattoon sitten telkkaria, niin silloin tämä on nyt osa sitä, että tehdään tästä maailmasta parempi paikka, koska ihmiset kokee sen tilan positiivisesti ja saavat semmoisen hyvän mielen siitä ja silloin ihmiset voi paremmin. Ja tämä on oikeastaan nyt tosi tärkeä osa sitä meidän suunnittelun niin kuin syytä, miksi me tehdään tätä. Niin ja ehkä esim. Toi Tuma kaluste on löytänyt sen takia kans leffateattereihin, Viurexin leffateattereista kaikesta löytyy sarjaa, koska siitä löytyy se istuinpaikka jokaiselle ja se on sitä all shapes and sizes jokaiselle koolle omaa istumapaikkaa. Että se, niin kuin me pyritään se hakemaan niin kuin kaikkeen erilaisille ihmisille. Perinteisestihän Suomessa on varmaan ajateltu muotoilusta, että se ratkaisee ongelmia ja mietitään sitä käytännöllisyyttä ja form follows function ja näin. Ja ehkä niitä tunnelmia ei ole niin mietittykään. Mutta nyt me seistään siis tässä Biorexin salissa ja täällä on tummat penkit, tumma lattia, mutta sitten pistää silmään, että takana on puuseinä. Tuommoisista puurimoista tai laudoista tehty seinä ja sitten molemmilla sivuilla on valtavat tuollaiset niin kuin valoteokset, jotka on tuommoisia ruudukkoja, niin miten nämä teidän niin kuin silloin siinä suunnittelussa, niin miksi ne on mukana tässä tilassa ja miten ne tuo sitä niin kuin empatiaa tai sitä puolta tänne elokuvassa käyjään kokemukseen tai elämykseen? Haluatko sä Heikki? No voisin, joo. Tämä liittyy nyt siihen tilaelämykseen, eli kun tullaan saliin, niin on hienoa, että ihminen kokee sen tilan positiivisesti ja just näillä niin kuin materiaaleilla ja valolla ja sitten sillä visuaalisuudella voidaan aikaan saada se juhlavuus ja se semmoinen niin kuin arjen yläpuolelle asettuminen ja sitten toki näillä kaikilla rakenteella on myös se akustinen merkitys, eli täällä pitää olla sitä vaimentavaa ja heijastavaa pintaa, mutta että tehdään tämä tekninen puoli kauniiksi. Vähän niin kuin taiteen kautta lähestytään myös tätä asiaa, että se arkinen asia voi olla myös kaunista ja epätavanomaista. Silloin aikanaan, kun elokuvateattereita alkoi tulla, niin nehän oli suuremmoisia tällaisia, niitä kutsuttiin kinopalatseiksi ja elokuvapalatseiksi ja niihin satsattiin paljon. Ne oli hienoja ne sisustukset ja jos ajattelee vaikka ensimmäistä Biorexia Helsingissä, niin sehän on suuremmoista arkkitehtuuria ja sisustusta ja on paikkoja, on elokuvateattereita, mä muistan, niissä on kattomaalauksia ja on niin kuin vaikka mitä, mutta sitten myöhemmin tuli se tehokkuusajattelu ja saleista on pitänyt tehdä mahdollisimman yksinkertaisia ja vaan ehkä sitä toimivuutta on ajateltu ja sitä rahantekoa. Niin kuinka te olette saanut sitten asiakkaalta niin rahat siihen, että te saattekin tehdä vähän toisenlaista suunnittelua? Ja sitten vielä, että olette saanut jatkaa sitä, koska se on niin kuin levinnyt ympäri Suomen nämä teatterit. No me tultiin just siinä vaiheessa tähän, kun kaikki alkoi olla sitä mustaa laatikkoa, niin Biurex eka leffateatteri Kajaaniin ja siitä tehtiin todella juhlava siitä. Ja siellä on veistos, me tehtiin polttamalla puuveistos, siellä edelleen on ja penkki siihen ja se tehtiin ihan todella niin kuin hienoksi. Ja meillä oli lähtökohta se, että siitä tulee niin kuin samankaltainen kuin teatterissa käynti, että sinne mennään niin kuin arjen yläpuolelle elokuviin. Et silloin lähdettiin mustat laatikot purkaa. Ja me ollaan Biurexin vanhimmat työntekijät, me ollaan pysytty tässä niin kuin messissä mukana ja ollaan se heidän brändi niin kuin rakennettu. Ja se oli heidän kanssaan ja se oli pronssi, sininen pronssi oli ne
lähtökohdat ja se on niin kuin edelleen täällä pysynyt. Et se on ollut ihan mieletön matka ja on pystytty niin kuin heidän kanssaan sit näitä kalusten maailmaa kanssa niin kuin kehittää ja jatkaa niin kuin julkisissa tiloissa. Heillä on sitten niin kuin meidän kalusteet kaikki käyttäneet kaikki ihan läpeensä. Ja se ihan alku siellä Kajaanissa, niin silloinhan oli Marko Rööri ja Ilkka Matila, jotka perustivat Viurex Cinemasin. Ja silloin se meidän kaikkien yhteinen henkinen idea tästä, että minkälaista leffateatteria me halutaan tehdä, oli se juhlava ja esimerkkinä oli Helsingin Viurex. Eli me ollaan eräällä tavalla palattu takaisin sitten niin kuin sinne alkujuurille, että me ollaan nyt täällä Helsingissä. Ja itse asiassa ollaan myös mukana tuossa kulttuurikasarmissa, joka sinne tuleekin sitten siihen Lasipalatsin Viurexin yhteyteen. Mutta joka tapauksessa nyt nykyisen Viurexin kanssa ollaan sitten viety aina eri paikkakunnille, sinne paikkakunnalle sopivaa konseptia. Mutta se ydinajatukset siellä, se juhlavuus, sinisyys, pronssi, hopea, ne on säilyneet koko ajan. Ja se eräällä tavalla elävä prosessi, se kehittyy koko ajan. Ja siksi jokainen sali tai jokainen leffateatteri eri paikkakunnilla on pikkasen erilainen. Tämä ei ole maksettu mainos, mutta kerronpa kuitenkin eräästä tuulisesta talvisesta illasta viime talvena Seinäjoella. Vai olisiko se ollut kuitenkin syksyä, mutta siis mä muistan, että oli hirveä tuuli ja Seinäjoen kadut, jos te olette siellä liikkunut, ne on aika sellaiset avarat ja ikään kuin, sitä taistelua riittää, että pääsee eteenpäin. Mun hotelli oli siinä keskustassa, mutta mä ajattelin, että mä lähden kuitenkin illalla vähän kävelemään. Ja sitten mä tulin semmoiseen kulmaan, mä katsoin, että mikä tämä paikka on, että niin kuin siinä oli isot ikkunat ja siellä näkyi siis semmoinen aula ja siellä oli tämmöisiä niin kuin isoja portaita tavallaan sellaisia ja niillä pystyi istumaan ja sitten oli just kultaa. Ja sinistä mä en muista, mutta sen kullan mä muistan. Ja sitten mä menin sisään ja se oli siis elokuvateatteri. Ja se oli nimenomaan tämä teidän sisustama elokuvateatteri. Nyt kävi tänä aamuna ilmi. Ja mä olin menossa sinne. Mä ajattelin, että mä menen tänne elokuviin vaan siksi, kun tämä teatteri on niin hieno. Ja myös siksi, että mulla ei ole mitään muuta tekemistä, koska kaikki oli kiinni. Mutta sitten mä kysyin niiltä kassolta, että mitä he suosittelee, mitä elokuvaa. Ja ei kerta kaikkiaan löytynyt sellaista elokuvaa sinä iltana, mitä he niinku pystyivät vilpittömästi suosittelemaan. Mä en mennyt, mutta mä jäin silti istuskelemaan sinne aulaan hetkeksi aikaa nauttia siitä. Ja se on jäänyt mulle mieleen siitä, että pienelläkin paikkakunnalla, jossa todella ei ollut hirveästi muuta tekemistä, niin elokuvateatteri voi tuoda niin kuin ihmisille semmoisen vähän ylevän tunteen. Että vau, että mä, niin kuin on joku paikka, mihin mä haluan mennä ja se kutsuu mua luokseen. Kyllä. No siinä meillä oli kyllä hyvin vahvasti kaupunkiolohuoneen tekeminen seinäjokilaisille. Ja siinä niin kuin on onnistuttu ihan todella hyvin, että se on niin kuin huikea silleen hieno ja he ovat ottanut sen tosi hyvin vastaan, mutta se on niin kuin, parhaimmillaan se onnistuu silleen, että siitä tulee semmoinen kohtaamispaikkoja, joka auttaa sit sitä sosiaalisessa elämässä pärjäämistä. No Jaana, sä mainitsit jo tuossa äsken, oliko tämä Tuma vai Solu, kumpi tämä? Tuma-niminen istuin. Niin teille, jotka ette ole tuttuja tämän Tuman kanssa, ettekä vielä ole kokeilleet sitä, niin siinä on siis semmoinen idea, että se on tommonen niinku, se ei ole symmetrinen mitenkään, ja siinä on siis kohtia, jossa voi istua pidempi ihminen, se on niinku pidemmille jaloille sopiva, ja sitten on hyvin lyhyille ihmisille, on ollut lyhyet jalat, niin niillekin löytyy omat paikat, ja näitä on just elokuvateattereiden auloissa ja sitten sairaaloissa esimerkiksi, ja Jaana kertoi, että se idea on se, että tavallaan, että ei tarvitse istua, jos joku yskii siinä vieressä, niin se ei yski suoraan sun korvaan tai kasvoihin, vaan että tuossa kun istuu, niin se tavallaan siinä ei ole niinku kulmia sinänsä, niin se näkymä on aina vähän toisenlainen kuin perinteisessä sohvassa. Et siinäkin on mietitty sitä niinku tunnetta, joka tulee, kun istuu toisen sairaan vieressä odotusaulassa. Erityisesti muistamme hyvin korona-aikaan ja pandemia-aikaan, että ei ollut hirveän kiva istuskella siellä aulassa ja miettiä, että jos mulla ei ole sitä nyt, niin kyllä se kohta mulla on. Kyllä. Mutta mennäänkö näihin, kun teillä oli nämä valmistelut kysymykset? Joo, mennään vaan. Tämä arvopohjainen suunnittelu, miten sä ajattelet, sä tunnet tätä muotoilun kenttää ja trendejä ja tämmöisiä, niin onko se sellainen, ollaanko me niin kuin oikeilla
jalanjäljillä. En mä tiedä olla, jos me ei olla oikealla jäljellä, me kumminkin niitä jalanjälkiä, empaattista jalanjälkeä jatketaan ja arvopohjaisesti ajatellaan. Meille on tärkeää, että meidän kaikki kalusteet tehdään siellä, missä me ollaan, että matkat on lyhyet, että kuljetuksia ei tarvitse käyttää paljon aikaa, että me tunnetaan kaikki ne tekijät, jotka tekee näitä meidän kalusteita. Me ollaan niin kuin ystäviinä meidän pikkujouluissa ja pystytään keskustelemaan ja pohtimaan asioita, viemään niitä asioita yhdessä eteenpäin. Me käytetään rescue-materiaaleja. Sitten me ajatellaan, että kun Savonkinojen leffateatteriin, jotka me ollaan myös suunniteltu, niin menee perhe, niin siitä löytyy isälle, äitille ja lapselle se, että kaikille löytyy se oma. Kun tuo istuin on siis 3-osainen ja siinä on siis 3 eri tasoa, niin siihen voi istua pienempikin niin väki ja isompikin väki. Silleen tavallaan se ajatusmalli silleen niin kuin empaattinen lähtökohta ja tuommoisista arvopohjista, niin onko se sitä, mitä niin kuin on tulossa, miten sitä ajatellaan tällä hetkellä? No just näin. Mä otan esimerkin. Tässä ennen kuin tämä meidän keskustelu alkoi, niin te esittelitte teidän uuden Rokoko-malliston, joka kuuluu teidän tähän taide-art-mallistoon. Ja nämä on siis, jos mä ymmärsin oikein, niin kuntosaleista löytyneitä seinälevyjä, joissa on ollut kiinni laitteita. Ja nyt te olette sitten hionut niistä tällaisia niin kuin todella hienoja kalusteita, jotka voi olla pöytiä tai sitten ne voi olla istuimia. Ja jos mä ajattelen, että tätä ideaa olisi esitelty 30 vuotta sitten tai 20 vuotta sitten, niin varmaan moni olisi ajatellut, että herranen aika, että ne käyttää tuollaista niin kuin paskamateriaalia, josta eikö niillä ole varaa ostaa kunnon niin kuin lautoja tai kunnon niin kuin kankaita tai jotain. Ne tuo meille jotain tällaista niin kuin kierrätettyä seinämateriaalia, jota ne on itse sitten vähän niin kuin hionut tuosta pinnasta, että kaameeta, että en ainakaan maksa, että miten siitä voi pyytää vielä rahaakin. Ja nyt ihmiset ajattelee, niin kuin mäkin istuin tuossa ja kuuntelin tätä teidän esitystä, niin ajattelee ihan toisin päin, että onpa hienoa, että se materiaali laitetaan kiertämään, sillä on niin kuin uusi elämä ja sitten se saa vielä niin kuin näin mielettömän hienon uuden muodon, joka on heti kiehtova ja sitä haluaa katsoa, että kyllä se ajattelu on muuttunut niin kuin 180 astetta, jos ei 360 astetta. Että tavallaan, että kauan sitten jo mä mietin, että minkä takia, kun itse olen aloittanut siis muotialalla 11-vuotiaana lapsimallina ja varsinkin niin kuin silloin nuorena huomasin, että ne vaatteet, niitä käyttää tosi vähän aikaa, koska sitten kasvoi. Ja sitten ajattelin aina, että onhan se niinku sääli, että nämä heitetään hukkaan tai heitetään niinku roskiin, että mä ainakin kierrätin sitten mun kavereille tai sitten nuoremmille sukulaisille. Mutta tänä päivänähän se on just näin, eikä enää kukaan mieti niin, että halutaan heittää pois, vaan mietitään sitä just, että mitä jatkoa sille on. Että kyllä ihmisten ajattelumaailma on muuttunut ihan radikaalisti ja hyvä niin. Kyllä. Mutta sitten jos puhutaan niinku arvoista, että mä oon miettinyt nyt tätä, kun tänne valmistauduin, niin kyllähän se ennen on ollut nimenomaan niin, että nythän me tavallaan vaan palataan siihen, mitä joskus on ollut. Ensinnäkin aikanaan, että jos mä ajattelen vaikka mun vanhempien lapsuutta 50-luvun köyhässä sodanjälkeisessä Suomessa, eihän silloin ollut mitään. Että mä katoin just vanhaa mun isän, mä olin siis käymässä mun vanhempien luon viikonloppuna ja katoin isäni vanhaa koulukuvaa, jossa niinku pellavapäiset lapset, osa vähän tummempia, isäni kaikkein tummimpana siellä, mutta kuitenkin, niin istuu kyläkoulun portaali, jota ei tietenkään pitkä aika aina ollut olemassakaan, mutta silloin oli paljon lapsia. Perheessä saattoi olla 10 lasta, osalla oli niin kuin tuberkuloosi tai oli puuttu raajoja. Ja silti nämä lapset, joilla ei ole mitään, näyttää niin iloisilta siinä kuvassa. Kun ei tiedä tavallaan, ei ole niin kuin vertailukohtaa, että olisi ollut sillä paikakunnalla perheitä, joissa olisi ollut asiat paremmin. Että kellä ei ollut mitään. Ja sitten ne pääsi kuitenkin kouluun, jossa niiden naamat pesti ja kädet pesti ja tavallaan, että uusi parempi elämä odotti. Mutta niin kuin käytiin metsätöissä tosi pienestä ja navetassa äidin apuna ja näin, mutta se oli ihan normaalia elämää, mutta ne huonekalut, mitä oli, niin niitä oli vain muutama tietenkin ja niille todella oli se tarve. Tuoli oli siksi, että sillä istuttiin. Tänä päivänä me voidaan ajatella niin kuin toisin, että me voidaan tulkita meidän persoonaa sisustamalla tai niin kuin me voidaan niin kuin hakea Instagramista jatkuvasti uusia ideoita ja virikkeitä, mutta me tavallaan niin kuin henkisesti ehkä jossain vaiheessa nyt palataan siihen, mitä joskus on ollut, että vaatteet on tarpeeseen ja
huonekalut on ne hankitaan vaan sit niinku, ja mietitään niiden sitä kestävyyttä ja mietitään myös sitä niinku seuraavaa elämää, että mä olin äskettäin semmoisessa tilaisuudessa, jossa puhui Minna Cheung, me oltiin niinku tuomareita tämmöisessä kierrätyskilpailussa Lahdessa ja hän sanoi, että kun hän opettaa Lahden muotoiluinstituutissa, Lab-muotoiluinstituutissa uusia suunnittelijoita, vaatesuunnittelijoita, tietenkään se linjan nimi ei ole enää vaatesuunnittelu, vaan se on puettavan muotoilun linja tai jotakin tämmöistä, niin siellä ei puhuta enää siis niin kuin vaatesuunnittelusta, vaan elinkaarisuunnittelusta. Eli tavallaan kun suunnittelija suunnittelee sen vaatteen, niin hän samalla miettii, että mitä sille tapahtuu sitten, kun sitä ei enää käytetä. Ja se on oikein, niin kuin silleenhän tässä pitää edetä. Tämä on sitä, mitä mekin tehdään, että meilläkin on mahdollisimman paljon kalusteissa käytetään luonnonvahaa ja sä saat sipasta siihen päälle, kun se kuluu. Ja sehän on niin kuin tavallaan semmoinen vastaisku ehkä meilläkin koko ajan se ajatus, että me tehdään jotain, mitä ei haluta heittää pois, vaihtaa uuteen, vaan tehdään semmoisia kalusteita, jotka niin kuin on pitkäikäisiä. Ja se on ehkä sitä paluuta sinne, mistä sä kerroit sun isän elämästä. Kauan sitten ostettiin tai hankittiin tai tehtiin kalusteet ja ne käytettiin loppuun. Et ne ei hajonnut käsiin, vaan ne kesti. Niin, mutta silti mä sanoisin niin kuin, tavallaan vaikka vaatteista ja niiden roolista ja merkityksestä, että kuitenkin silloinkin ihmisillä oli tarve pukeutua nätisti ja kauniisti. Että heti kun mun isä tuli Helsinkiin ja tienasi ensimmäistä rahansa, niin hän osti hienon puvun. Niin se niin kuin on mennyt. Mutta jos te katsotte, mitä mulla on päälläni tänä päivänä, niin tämä paita, tämä joka poika paita, jota edelleen valmistetaan ja myydään Marimekossa, niin tämähän on siis suunniteltu, Vuokko Nurmesniemi on suunnitellut tämän kankaan, oliko se 50-luvun loppupuolella tai jotain sinne päin. Että tämä on ollut siis niin kuin olemassa yli 70 vuotta, tämä paita. Ja se kertoo niin kuin mun mielestä semmoisesta arvopohjaisesta suunnittelusta, että Vuokko Nurmesniemi on silloin ollut edelläkävijä ja tänä päivänäkin edelläkävijä siinä ajattelussa, että asioiden pitää kestää pitkään. Mulla on hänen haalarinsa, jonka hän on suunnitellut 70-luvulla ja mä käytän sitä ja se on ihan yhtä moderni tänä päivänä kuin silloinkin. Että tavallaan totta kai myös muodit kiertää niin kuin ympyrää ja asiat tulee uudestaan, mutta siitä huolimatta, jos se on suunniteltu se tuote ajatuksella ja ehkä vähän sellaisella empatialla ja sydämellä ja ymmärtämyksellä ihmisen elämästä, niin silloin voi olla pitkä elämä ja semmoisia tietysti nyt toivoisi tällä hetkellä, että suunniteltaisiin. Että jos teidän tuma on olemassa niin kuin, ja sitä valmistetaan edelleenkin 70 vuoden päästä, niin sehän olisi ihan hyvä referenssi sitten. Pieni tavoite siinä on, mutta siitä kohti. Niin. Me ei olla ehkä itse sitä näkemässä enää silloin 70 vuoden päästä, mutta se on tämmöisellä näkökulmalla varmaan tässä ajassa pitää sitä kaikkea tekemistä niin kuin ajatella, että me tehdään kestäviä asioita. On se muodin puolella tai kalustesuunnittelun tai minkä rakennusten kanssa. Sehän nyt ministeriöllähän on esimerkiksi ihan rakennussuunnittelusta ajatus, että paras on, kun ei tarvitse tehdä mitään. Sitten jos pystytään vähän entisöimään se on sitten ja sitten laajentaan ja ihan vihoviimeinen on se, että uutta tehdään. Että se on niin kuin meillä on muuttunut monessa asiassa niin kuin se vähän päälaelleen se. Mutta silti esim. Kuopiossa puretaan ihan valtavasti rakennuksia. Ja Turussa puretaan ja Helsingissä puretaan. Että se ei ole vielä ministeriöltä mennyt ihan niin kuin käytäntöön, mutta se niin kuin tavallaan se ajatus on se, että tehtäisiin kestävää, pitkäikäistä. Mutta niin kuin näissä arvoissa on myös se kauneus ja estetiikka, ne kuuluu siihen kanssa, koska sitten jos mistä puhuitkin niistä leffateattereista, se musta laatikko, hyvin tämmöinen, ei mitään estetiikkaa. Eihän me semmoisessa viihdytä. Että sitten se kumminkin sitä luksusta ja estetiikkaa, kauneutta kaivataan. Ja se ehkä myös on yksi, mikä tekee niistä asioista kestävän ja arvopohjasta suunnittelua se, että ne on mukavat, esteettisetkin. Tämäkin on tämä kangas esteettinen. Niin, se siis, on. Että eihän me, jos me puhutaan arvoista, niin me voida puhua vaan kestävyydestä tai käytännöllisyydestä. Että kyllähän
kyllä meidän pitää puhua myös siitä, miltä asiat näyttää ja se ulkonäköestetiikka on yksi arvo ja muotoilusta tietysti hirveän tärkeä arvo. Ja mä muistan aikanaan Lenita Airisto kirjoitti kirjan, jonka nimi oli Kauneus on lisäarvo, mutta onhan se ihan jo arvokin, että sen takia jotkut asiat on niin kuin pysynyt ja parantunut vaan vuosien ja vuosisatojen mittaan. Ja sitten tietysti, että onhan semmoisiakin arvoja, että jos sitä haluaa laajentaa, kuten vaikka niin kuin tasa-arvo, että miten on voitu niin kuin, muotoilun avulla niin kuin, tuoda tasa-arvoa, että jos ajattelee Marimekkoa ja Marimekon alkua, että siihen asti naisilla oli ollut niin kuin kapeat uumat ja oli korostettu niitä rintoja ja sitten tulikin tämmöinen joukko suomalaisia naisia, jotka ajattelivat, että vitsi, että naisilla on oikeus niin kuin, pukeutua sillä tavalla, että ei korosteta niitä puolia, vaan että on, niin kuin, että on tasa-arvoisempaa se pukeutuminen ja suunniteltiin niitä säkkimekkoja, joista ei tavallaan ne näkynyt, mutta sehän oli kannanotto myöskin niin kuin sen vallitsevaan yhteiskuntaan. Tai jos ajatellaan vaikka liikuntavammaisille niin kuin tehtäviä kalusteita tai vaikka raajoja, joita voi käyttää. Onhan se myöskin, niin kuin, onhan siinä, sehän on tasa-arvoa, että ihminen voi huolimatta siitä, mitä puutteita hänellä mahdollisesti on, tai jos kaikki ei ihan toimikaan niin kuin muilla, niin voidaan sitten muotoilun avulla ratkoa näitä asioita. Tai sitten jos ajattelee siis niin kuin uskontoa vaikka, että onhan se niin kuin dominoinut länsimaista ja myöskin niin kuin muualla, ihan kaikkialla maailmassa, ja sekin on vaikuttanut paljon muotoiluun, että arvoja on niin kuin on erilaisia ja ne niin kuin vaikuttaa meidän päivittäiseen elämään ja ne on vaikuttanut myös tosi paljon muotoiluun kautta vuosisatoja vuosituhansien. Ja kyllähän se vähän niin, että jos joku asia, vaikka se olisi tehty hyvin kestävästi, mutta se on ruma tai sille, että ihmiset ei koe sitä niin kuin kauniiksi, niin se ei ole kestävä. Että kyllä siis tarvitaan sitten myös se estetiikka sitten osana sitä kestävyyttä. Että se ei ole niin kuin koskaan niin kuin vastakkainasettelua, että kestävän pitäisi olla jotenkin rumeempaa tai että kaunis ei olekaan kestävää, vaan eräällä tavalla sinäkin pidät tätä paitaa, koska sinä koet sen kauniiksi ja se on ollut sitä kautta, se on kestävä ja sitten siitä pidetään myös huolta. Sama homma se on kalusteissa tai rakennuksissa tai tiloissa, että jos on joku kaunis tila, niin sitä halutaan pitää huolta, koska ihmiset kokee, että tämä on sen arvoinen, että tästä kannattaa pitää huolta. Ja se niin kuin, tämä on semmoinen niin kuin laaja arvojen kokoelma, tämä maailma. Ja sitten se, että mikä siellä painottuu, niin se tietysti vaikuttaa siihen, että miten niin kuin joku yritys vaikka, että onko tärkeää, että yritys tuottaa paljon tuottoa osakkailleen. Se on kans arvo, että jos he haluaa rahaa, niin se taas painottaa ja sitten jostakin ehkä sen takia joudutaan luopumaan jostakin kestävyydestä tai muusta, että viedään joku kaluste tai vaate vaikka tuonne halpamaihin tehtäväksi, mutta se työn laatu ei ole niin hyvä tai kangas ei ole niin hyvä, mutta voittoa tulee enemmän, mutta laatu huononee. Että sitten tämäkin niinku, tämmöinen eräällä tavalla se on semmoinen niinku elävä massa, se arvomaailma. Niin, mulla tulee nyt mieleen, mä olin viime viikonloppuna työn takia yöpymässä Grand Central Hotellissa Helsingin keskustassa, joka siis sijaitsee siinä rautatieaseman kyljessä. Se on entinen VR:n pääkonttori ja Elina Saarisen suunnittelema. Niin, ja totta kai sitten myöhemmin se on pistetty uuteen uskoon, kun siitä on tullut hotelli 4 vuotta sitten. Eikö se kesti 4 vuotta se remontti, olisiko siitä nyt 3 vuotta, kun se hotelli valmistui. Mutta siellä mun mielestä hyvin niin kuin lyö kättä se niin kuin suuremmoinen arkkitehtuuri, joka on kutsuvaa ja siellä tulee semmoinen olo, että mäkin laitoin niin kuin sellaiset kultakengät jalkaan, kun mä menin illalliselle. Milloin mulla tulee hotellis mieleen laittaa kultakengät? Jos mä menen ihan tavallisessa jossain niin kuin ketjuhotellissa, niin ei tule semmoista oloa. Tääkin on ketjuhotelli, mutta siinä on kunnioitettu sitä niin kuin kuitenkin, siellä on säilytetty ne hienot portaikot ja ne aulatilat ja sellaiset. Ja samaan aikaan se hotelli oli ihan täynnä. Että niin kuin hyvää suunnittelua, ja kuitenkin sitten niin kuin, kaupallinen menestys. Ja ne kulkeekin käsi kädessä. Minkä takia me on vuosisatojen ajan haluttu, ja varsinkin viime vuosikymmenellä vaikka mennä tutustumaan palatseihin. Että miksi ne on niin suosittuja matkailukohteita? Sen takia, koska se on jotain niin kuin suuremmoista ja sellaista, mitä me ei ehkä nähdä muualla. Se mittakaava on vaikka eri kuin meidän kotona.
Ja samaa niin kuin toivoisi sellaisilta tiloilta, kuten vaikka just elokuvateatterit tai hotellit, että niissä on jotain vähän elämää suurempaa ja sen takia sinne haluaa niin kuin mennä maksamaan pitkän pennin siitä, että saa siellä sitten olla. Kyllä. Niin, tämä onkin mielenkiintoinen tämä esimerkiksi meidän yrityksessä tämä tähän arvo tavallaan tämä menestyminen ja rahaa liittyy niin kuin yritystoimintaan ja sitä täytyy niin kuin olla, mutta sitten tämä intohimo tai tämmöinen taiteellisuus, että me monta viikkoa noita rescue-penkkejä veistetään siellä vanhalla rautatieasemalla tuulessa ja tuiskussa ja auringonpaisteessa. Ja sitten se tavallaan se näitten kombo, miten niin kuin me kaikki ollaan tavallaan ehkä siihen sidottu, että onko se intohimolla tekeminen, mutta mikä on sitten sen bisnesajattelun ja rahan arvon ja tämmöisen niin kuin missä kohti se menee ja missä kohti me aina sanotaan Heikinkaan toisillemme, että onko tässä mitään järkeä. Ja taloushallinto sanoo aina välillä, että ei todellakaan ole mitään järkeä, mutta jatkakaa vaan. Et sehän on niinku tavallaan se leikki, niinku, ja sitten kun sen ottaa leikkinä, niin sitten leikkii. Mä mietin sitä vaan, että kun taloushallinto sanoi, että jatkakaa vaan, niin nehän on teillä töissä se taloushallinto. Että siinä mielessä hän varmaan toivookin, että jatkatte. Ja pysyy se työkin. Niin, nehän se palkka maksetaan heillekin kyllä. Joo. Kyllä. Mutta silleen, kun tosiaan sitä itsekin ollaan eräänkin kerran mietitty, että onko tässä mitään järkeä ja silti tuntuu sydämessä, että kyllä tässä on järkeä, että näin tämä kannattaa tehdä ja näin me ajatellaan maailmasta, että niihin arvoihin, mihin uskon, niin niiden puolesta pitää myös taistella ja vaikka se tuntuisi sillä hetkellä hölmöltä. Mutta tämä tasa-arvo, minkä otit jo aikaisemmin puheeksi vaatteiden osalta, niin se tasa-arvo on hirveän tärkeää meille, että sitten jokaiselle löytyy se paikka siellä istuimen tai sohvan äärellä. Mutta sitten myös nämä niin kun tasa-arvo erilaisille ihmisille, eri ryhmille, siis uskonnolliset ryhmät tai että naiset voi mennä julkisessa tilassa imettämään vaikka. Niin kaikkea tällaisia asioita on pohdittu ja kalusteella voidaan myös sitäkin mahdollistaa, että me voidaan tehdä kalusta, joka on vaikka lentokentällä ja siellä niin kuin saa sen oman yksityisyyden suojan tarvittaessa. Että se kalusteidenkin keinot, että jos ne on muuntuvia ne kalusteet, niin niitä voidaan niin kuin muokata sillä tavalla, että se mahdollistaa erilaisia yllättäviäkin asioita, niin kuin tasa-arvo. Ja mun mielestä tasa-arvoon kuuluu myös se, että se on kaiken ikäisille se muotoilu. Että se on mietitty niin, että vanhempi ihminen voi päästä vaikka bussiin tai junaan, eikä tarvitse niin hengenhädässä roikkua niissä kahvoissa, että ylipäätään ettei tipu sieltä, kun voimat ei ole enää samat. Tai pieni lapsi, että se ei pysty kerta kaikkiaan nousemaan sinne, että hyvähän se on, jos muotoilu pystytään näin ratkaisemaan. Mä törmäsin tällaiseen siis ikään liittyvään ongelmaan äskettäin. Mä yritin laittaa mun äidin kännykkään luottokorttia, että hän voisi maksaa niin kuin kännykällä. Ja tiedätte, tämmöinen on tämmöinen palvelu käytössä. Se on todella kätevä, ei tarvitse kantaa mukana lompakkoa eikä mitään. Ja sitten me tultiin kassalle vähän niin kuin sitä harjoittelemaan. Ja sitten itse asiassa, kun hän oli sitä niin kuin 10-15 kertaa kokeillut, mä tajusin, että vanhan ihmisen sormi ei ole tarpeeksi nopea tekemään sitä kaksoisklikkausta, minkä se vaatii se luottokortilla maksaminen. Eli tavallaan hän ei pystynyt maksamaan sillä. Se oli hirveä pettymys tietysti. Ja niin kuin tosi ikävää, koska siinähän oli jo sitten 20 ihmistä meidän takana siinä jonossa, kun me yritettiin harjoitella tätä juttua. Mutta että ei ole suunniteltu. Nuori insinööri on sen suunnitellut, eikä sillä ole tullut mieleenkään, että vanhan ihmisen reaktionopeus ei ole niin kuin kyllin riittävä sitten tämän palvelun käyttämiseen. Tosi tylsää. Se on totta. Ja näköasiathan alkaa tulla jo vähän itselläkin, että onko liian pieni kännykkä vai ei. Niin, mutta kyllä, jos puhutaan arvopohjaisesta muotoilusta, niin mun mielestä se, että se on tasa-arvoista se niin kuin suunnittelu. Niin, ja että se kuuluu kaikille. Niinhän sitä sanotaan. Taide kuuluu kaikille ja hyvä muotoilu kuuluu kaikille ja sen voi kyllä allekirjoittaa. Näinpä. Ihan totta.
No mitä luulet, Sami, puhutaanko empaattisesta jalanjäljestä tulevaisuudessa silloin vaikka 70 vuoden päästä? Me ollaan nyt tämmöinen sana lanseerattu, empaattinen sana jalanjälki, että onko se sellainen, joka tässä niin kuin kestää? Mä sanoisin näin, että se on ainakin hieno sana ja mieleenpainuva sana. Että varmaan kun me lähdetään täältä, niin me niinku muistetaan, että siellä ne puhuu sellaisesta empaattisesta jalanjäljestä, että en ollut ennen kuullut. Ja yleensä jos joku on niinku kiteyttää jonkun ajatuksen tarpeeksi hyvin, se on vähän erilainen ja mieleenpainuva, niin se voi jäädä elämään. Että toivotaan, että tämän podcastin kuuntelijat muistaa sen ja alkaa puhua ja käyttää sitä, koska se on hyvä sana ja se on myöskin hyvä ajatus ja tärkeä ajatus, että siinä yhdistyy monta asiaa, niin miksipä ei aletaan käyttää sitä. Empaattinen jalanjälki. Kiitos, Sami. Ihan mahtavaa oli jutella sun kanssa tässä ja kiitos meidän ihana yleisö kanssa. Ja ollaan tosi iloisia, että sä tulit tänne meidän kanssa viettämään tämän pienen hetken. Me voitaisiin jatkaa tätä vielä monta tuntia, mutta mä luulen, että täällä tulee leffaesitys sitten tuossa 12 jälkeen, niin kai meidän on siirryttävä varmaan jatkamaan juttelua tuonne ulkopuolelle. No mä ehdotan, että me lähdetään tietysti omenamehulle, joka on teidän omasta puutarhasta ja te itse puristamaan, niin eiköhän lähdetä ottamaan yhdet omenamehuhörpsyt. No kyllä. Näin tehdään. Ja mä vielä voin muuten kutsua sut sinne Kuopioon meidän Palat showroomille, niin sinne on kaikki muutkin tervetulleita, mutta ennen kaikkea nyt sä vaikka tanssia soi viikon aikaa ensi kesänä. Kiitos oikein paljon kutsusta, sinne tullaan ja oikein hyvää syksyn jatkoa kaikille. Palad podcast.